Eetu Setänen, tärkeä 2-1 voitto Maskusta. Ajatuksia pelin jälkeen? No tosi äärettömän tärkeät pinnat oli. Et sen nyt ensimmäiseksi tässä tulee mieleen. Et nyt ollaan säilyttiin hyvissä asemissa kärkikamppailussa. Ja toinen asia, mikä tulee mieleen, niin vaikka oli tämmöinen sadesää harmi, että sade pilasi hieno pitsi perjantai, mutta ei kyllä näkynyt niinku yleisössä ja ottelun tunnelmassa, että ihan siis todella siisti juttu, että oli tullut näin paljon ihmisiä tänne ja saatiin kyllä sieltä tosi paljon energiaa, saatiin kannustusta, että on niinku mahtava pelata, että kiitos ihan jokaiselle, ketä tuli tän peliin. Hieno tapahtuma meille ja toivottavasti yleisöllekin. Toiko tällainen spesiaalipeli lisäjännitystä tai paineita tähän peliin? Paha sanoa kenenkä muun puolesta. Voi olla, että mitä mä oon näitä pelejä pelannut, niin tosi erilaisia fiiliksiä. Joskus on kyllä jännittänyt vähän enemmän henkilökohtaisesti, että ei mua nyt niin kauheasti jännittänyt, mutta en mä tiedä, silti vähän hermostuneen näköistä peliä väliin. Sitten joku pieni suonenveto sieltä pelasti. Sä tosiaan teit maalin ja täältä katsomasta kuului se maalin jälkeen, että once in a lifetime. Oliko se vähän tällainen juttu? No se oli nimenomaan sitä, että ei uskoisi, että tämmöisessä sadesäässä voi aurinko paistaa tämmöisen ryijymiehelle. Jos video saisi kehyksiin, niin löysin kyllä seinän, mutta valitettavasti ei saa.
No miltä tuntui tehdä tämmöinen tärkeä maali? Se oli kuitenkin sitten ratkaiseva. Niin, hyvin vaikea kuvailla. Se amatööri jalkapalloilijan palkkapäivä, se on koko keho valtaava suuri hyvänolon tunne. En oikein osannut edes tuulettaa mitenkään, kun yllätyin itsekin niin paljon.